halutaan tietää hankkeen väylien ja rakennekerrosten massat ja niiden valmiusaste ja aikataulu, niin luodaan massat välilehdellä tehtävä. Valitaan tehtävälle laskentapinta, referenssipinta, alkupaalu, loppupaalu, paaluväli ja painetaan laske. Tämä muodostaa massataulukon, missä on tilavuudet paaluväleittäin. Valmiusastetta voidaan seurata sitten manuaalisesti tai automaattisesti toteumapisteiden perusteella. Tehdään nyt manuaalinen versio tässä demossa ja tallennetaan. Valmiusasteeksi saatiin 27,57 ja se näkyy täällä aikatauluvälilehdellä myöskin. 62 kuutioa 225 kuutiosta on tehty ja sama graafisesti